相见，莫过嘛。Tanssin kuin perhonen ja pistän kuin puutiainen. Minä rahasin sinut tulee lampeen ja syötä silakoin. Onko kiva? Mitä ihme pillinyä tämä oikein on? Sen lahjaksi siellä on metsä ja metsässä kylä. Aivan kuten minulle unessa näytti. Tuolla! No vihreitä! Mitä hiippareita te olette? Me yritän hiippareita olla. Me olemme aivan tavallisia menninkäisiä. Pelostelemme menninkäiset niin kauaskoin. Pippuri kasvaa! Eivätkö kaikki ole samanarvoisia? Ja sinä voit olla noin pönttä. Minä voin laulaa mukana, hei! Onko syntymävika vai ei sattuko joku muu onnettomuus? Pelottaako sinua? Mikäs hököitys se tämä on? Tämä on eräänlainen vaaka. Se osoittaa hyvän ja pahan, jos paha voittaa maailmassa. Ikuinen pitäis laskeutuu metsään. Minä tulen auttamaan! Ja valkoisen paljon ei voi yökänä pysähdyn luopia! Kiva. Sellaista se on elämä.